Tervetuloa oikein lämpimästi munkin puolesta tänne tänään. Kiitoksia kutsusta. Mun nimi on Reidar Vasenius ja mä toimin tänään teidän Aivobik-ohjaajana. Varsinaiset Aivobik-treenit on 45-50 minuuttia pitkät, joten tänään saatte vähän makupaloja vähän helpommista ja myöskin vaikeimmista, haastavimmista tehtävistä. Toivon jo tässä vaiheessa, että rupeatte hakemaan sellaista oikein mukavaa asentoa, koska tässä just aivan kohta aloitellaan. Ja kun viime vuosisadalla aerobikattiin, liikuttiin kaksiulotteisella pinnalla, eli kansanomaisten lattialla, askelkuvioita ja liikesarjoja tehden. Nyt 2000-luvulla, kun aivoja pitää myös treenata, fyysinen treeni edelleen hyvin tärkeää, niin me tehdään sellaisella yksiulotteisella alueella ikään kuin liikesarjoja korvien välissä. Ei maailman lyhyemmällä pururadalla täällä mitään brain joggingia, vaan aivobikkia, jossa kuten aerobikissa askelia on, niin aivobikissa niitä vastaa siirtymiset luvusta toiseen. Ja askelsarjat näin ollen näiden vähän laajempia yhdistelmiä. Ja se mitä tässä treenataan on nimenomaan tiukka keskittymiskyky. Se, että pystyy todella tekemään yhtä asiaa kerrallaan. Ei märehdi menneitä, ei pelkää tulevia. Ja tässäkin nyt jos tiplaatte, sekoitte askelissanne, pakottakaa itsenne jatkaa heti siitä, mihin jäitte, ettekä jää sadattelia miettiä, että mitä minä nyt aina näin, miten tämä nyt tässä menee. Nämä on taitoja, joita voi käyttää päivittäin elämässä hyväkseen monissa tärkeissä yhteyksissä. Mekaaninen toistaminen ei ole se pointti, vaan se, että tässä todella oppii ahkerasti treenaamalla uusia taitoja. Lähdetään liikkeelle, ottakaa sieltä oikein mukava tosiaan asento, nojatkaa taaksepäin. Voi pitää silmät auki, mutta keskittymistä edistää ehdottomasti totta kai se, että sulkee silmänsä. Ja liikkua ei tarvitse yhtään sen kummemmin kuin, että korkeintaan kädellä tai jalalla vähän musiikin tahdissa voi naputtaa, jos se rytmissä pysymistä edistää. Ja me tehdään aina jokainen askelsarja yhdessä ensin, mikä tarkoittaa sitä, että mä näytän sen, sanon sen ääneen ja sen jälkeen on teidän itsenäisesti vuoro tehdä sen. Lähdetään helpolla lämmittelyllä liikkeelle, 0-10 ylös ja siitä samoin askelin takaisin. Ensin yhdessä. Valmiina. Ja lähtee. 0-1-2-3-4-5-6-7-8-9-10-11-10-9-8-7-6-5-4-3-2-1-0. Näin. Ja nyt teidän vuoro itsenäisesti hiljaa omassa mielessänne. Valmiina. Lähtee. 0-1-2. Kaksi, yksi ja 0. Näin. Mä oon teidän mukana aina muutamat ekat askeleet ja lopuksi, jolloin tiedät, että jos et stiplannu, et seunu askelissas, päädyt samaan kohtaan. Tässä vaiheessa laajennetaan sitä aluetta, millä liikutaan ja samalla vähän lisää haastetta otetaan parillisilla ylös askelletaan 20 ja siitä alas parittomilla. Ensin yhdessä. Valmiina. Ja lähtee. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 27, 25, 30, 11, 19, 1 ja 0. Päätetään aina nollaa näin. Ja nyt on jokaisen vuoro tehdä taas itsenäisesti sama kuvio. On mukana hieman alussa ja lopussa. Valmiina. Ja lähtee. 0, 2, 4. Ja 0. Usein näitä toistetaan useamman kerran tietysti ja erilaisia harjoituksia olemassa. Lopuksi otetaan vähän haastavampi, tehdään 2 lukusarjaa yhtä aikaa, joka vaatii samanlaista koordinaatiota, kuten aerobikissakin, jossa välillä tehdään monta asiaa yhtä aikaa.
Ymmärrätte, mitä tarkoitan, kun noustaan yhdellä sarjalla 0-10 ja toisella tullaan samanaikaisesti 10-0 alas ja takaisin. Ensin yhdessä. Valmiina. Ja lähtee. 0-10. Näin. Ajatus ei saa hermotua hetkeksikään. Saa lähteä miettimään, mitä tehdäänkään sitten seuraavaksi. Ja nyt teidän vuoro itsenäisesti. Se, joka ensimmäisellä kerralla klaaraa tämän esimerkiksi, on jo aikamoinen aivoatleetti. Kokeillaan. Valmiina. Ja lähtee. 0-10. 1-9-2-8. Voi tehdä 3, jopa 4 lukusarjaa yhtä aikaa. Ylärajaa ei ole. Aivopiken ensimmäisissä SM-kilpailussa syksyllä tullaan näkemään varmaan aika kovia suorituksia aivourheilukisojen yhteydessä kaapelitehtaalla. Tässä vaiheessa totean vaan, että tämä siis todellakin liittyy keskittymiskyvyn ja mielenhallinnan tiukkaan treenaamiseen, josta on myös rentoutumisessa hyvin, jolloin siinä hyvin tärkeä rooli, että todellakaan aivot lähtee ajattelemaan muita asioita juuri silloin. Esimerkiksi luovuuden venyttelemiseen, muistin vahvistamiseen ja määrätietoisuuden kestävyysharjoitteluun on sitten ihan omat erilliset menetelmänsä, joita aivokuntokeskuksessa sitten voi treenata. Mä kiitän tässä vaiheessa oikein paljon omasta puolestani ja toivotan teille hyvää iltapäivänjatkoa ja toivon, että myöskin mielellänne jatkossa treenaatte. Kiitoksia. Thank you.